Έλα. Άντεξε τα έριτσα, μωτά. Φορείς πια κουλακιούζεται το ανέγκοντα. Ναι. Άλλοξ πάει άνετα. Σαν το γνέδο να λέμε αφήνα τώρα. Μουίστη πόλη. Κύριε Ζαμίνουλα, ή άνετα μουίστη. Μήτα σύντε. Σε αφήνα. Ας μουίστη πελά αφήνει. Ναι. Σάτωσικο ναι, δημόσιμα, τα όλα σε ναι, διόσκο σούτα, που τα μένα και στα μιέστα. No, ε, μπορεί βάρμαστε όλε. Μίχτε σελάστο κυζίτε. Για, μινούτα σαν το πότο, μα έχεις. Να στα χάμαστε, άστε να. Ιόπως έναν ήμασο. Εν βάζα το μούστα με κούκα. Μου έτσι λίγο ναι, το άσαν τα νόγι κύφκε, να έκανε ναι. Ναι, το χαζάτε, ας είμαστε βακακό κοπρότε. Σίκο. Voitko sä eilen kirjan, kauhean mielenkiintoisen kirjan? Ai jaa. Uskoiko sä eilen semmoseen tarinaan, semmoisesta lentävästä hollantilaisesta? No, eikä se nyt ole ihan semmoinen lasten satu vaan. Niin, minun mielestä. Anteeksi, no uskoiko sä neitä lentävää tuberkuloosia? Päivää. Päivää. Siis, mitä te oikein sinä näpelöitte? Jaa, meitä saa satasen sarvaa, mitä minä sinä näpelöin. Minä en halua arvatakaan. Kahta. Harvinaisen suurta, mustan puhuvaa, ruskeita munaa. On sit merkillistä, miten vähän nykykaupunkilaista kiinnostaa maataloustuotteita. Hyvät katselijat, meillä on nyt haastattelutuokio. Haastattelemme kahta maamme ehkä tunnetuinta musiikkimiestä. He ovat Kim Bori ja Topi Kärki. Tämä haastattelu kuuluu sarjaan Artikuloinnin mestareita. Ja tervetuloa. Kim Bori. Oh, kiitos paljon. Oikein hauska, että Topi on paikalla. Jätäkö mä mukavaa. Tervetuloa, Topi Kärki. Terveisistä. Niin, Topi kanssa. Erittäin mukavaa. No niin, ja tuota, ensimmäinen kysymys. Kun me nyt palaamme teidän nuoruusvuosiin, niin tuota, tehän olitte tuttuja jo kouluaikoina. Joo, se on Topi oli se maasteensa nyökkii vähän pienen pokon paljon, niin se on pitti koulussa. Minä olen vähän vaan, niin pysy. Joo, se on semmoinen samassa koulussa vilkota, että Janssen toiset eri luokalla. Aina se on se Kimmel ollut, aina minun on porjeskarin ollut. Joo, ja teillä oli varmasti näiltä nuoruusvuosilta hauskoja muistoja. Sinä muistat varmaan, että mä yhden hauskin jutun, kun me oltiin siellä kun venekunnan oli, jota mä kirjoitan niitä. Muistatko sä, kun mä lähtin siitä koulut lähti katkaa tulemaan sieltä? Niin, ja sitten kun veneenä mä vettiin sitten järvin. Just, joo, joo, tämä on. Se on semmoinen isäntä mies siellä oli. Topi oli ysköisen vetin ja sen olet isäntänyt tämän. No se on semmoinen lampaatikossa siinä. Tuota kimmottaa sieltä. Olihan siinä minäkin. Kauhean. Myös Topi ja Borinu. Ja Kivisi. Borinu. Ja ohi. Tule se, että Jori tulee. Siinä mielessä saa. Tule, että isän oli. Hauskeen muistaa. On meillä. Tämä on kirkokorras, kun se tunti oli. Kuinka te joudutte sitten tähän musiikkielämän pariin aikoinaan? No, se oli näin, että
kun mä sanoin, että mä oon siis kauhean iso, matala ansios, enemmän kuin opera, mutta... Ei se ole, se on kauhean, että kyllä se Toomas oli karvat kasvanut. Karvat kasvanut, Topi on sen takia just on, mutta Topi on niin kuin enemmän niin kuin viiden puolen. Mulla on se isä, niin isä äiti oli. Mulla on aina ollut, kun tämä... Joo, se on mulla on. Mutta Topilla on aina vähän oletteko esiintyneet koskaan yhdessä missään tilaisuudessa? No, Topi on, minä en ole. Siis sitten lähinnä sinne. Teidän mielestänne haluaisin kysyä, että mikäs teidän mielestänne on tämä Suomen nykymusiikin tila nykyään? Tiedättekö te pojat, kuka on muuttanut asumaan viereiseen taloon? No tietysti se poliisi. Niin tietysti. Ai mikä poliisi? No se poliisi, joka sanoo, että jos ei muu auta, niin se tulee kyttämään töön ja päiviin. Voi kauheeta, mitä te olette taas tehneet? Ei yhtään mitään. Ei ollakaan. No ettepä tietenkään. No joka tapauksessa naapurin on muuttanut 3 pientä tyttöä. No ihan samanikäisiä kuin teki. 4, 5 ja 6 vuotta. Ai 3 vai? Niin. Montaksi 3 on? No se on just yhtä monta kuin meitäkin. Niin onkin. Se on hyvä tasapari. Hei Jaska. No? Meet sä niitten kans naimisiin? Riinho tyttö. Mä sanon niille, että yäk. Niin mäkin. Mä sanon niille jokaiselle erikseen, yäk. Mä inhoon tyttöä vielä enemmän kuin Jaska. Hei Kake. Tiedät sä etes mitä inhoaminen on? Niin. Totta kai. Se on sitä, kun lyödään nenä littees kuin lettu. Niin onkin. Mutta arvatkaas jätkät, jos olisi 10 kuvakaudesta, niin menisikö me niitten kanssa naimisiin? Kenen kanssa niistä? Kaikkien. Menisit. Niin menisinkin. Niin mäkin menisin naimisiin, vaikka olisi 1 000 000 kuvan kaunista naista. Niin mäkin. Mutta isipä ei menis. Miksi niin isä ei menis? No kun se sanoi naapuriyrjölle, että hän ei mene enää ikinä naimisiin, jos pääsisi jotenkin kunnialla eroon nykyisestä. Niin sanokin. Vai sano isä niin? Sano. Mutsi. Niin. Yhtä juttua mä mutsi ymmärrän. No mitä? Et vaikka se naapuri Yrjö istui ihan paikallaan isin vieressä eikä se tullut mihinkään, niin miksi isi sanoi yhtäkkiä, että ai Yrjö tulee ja sit isi meni vessaan? Niin. Ja niin miten se Yrjö voi tulla, vaikka se oli siinä? Niin ei se meni. No katsokaa, se on semmoinen sanonta, että Yrjö tulee. Se johtuu siitä, että täällä naapurin Yrjöllä on hyvin suuret tulot. Kun taas meidän isällä on hyvin suuret menot. Ja siksi se isä meni. No hyvä, että selvis. Mut arvatkaas jätkät, menisin mä naimisiin, jos olisi 10 hirveä isoa naista. Miten iso? No ainakin tää talonkorkusi. Menisin. Niin menisinkin. Kun näitä talonkorkuiset naiset, ne olis niin hirveen vahvoja, että ne veis mut väkisin naimisiin. Niin veiskin. Mutsi hei, onks ihmisen siis ihan pakko mennä naimisiin? No hei, tietysti. Ai. No misköhän se isi sanoi sille naapuriyrille, että hän ei olisi ikinä mennyt naimisiin, ellei olisi ollut ihan pakko. Tiedätkö mitä kunnit? No. Mä luulen, että mä oon se pakko. Minua usein, kun katselen muita esiintyviä taiteilijoita, häiritsee kamalasti siis tämmönen keinotekoinen teeskenteleminen. Esimerkiksi monta kertaa oopperassa käydessäni olen huomannut, kun oopperalaulajalla on tämmönen joku aaria, mistä pitää nauraa tai tämmöstä. Niin
niin monta kertaa kuuluu semmoista holvattua kamalaa naurusta. Joka ei ole esimerkiksi pajatson aariassa, justiin pojat heittää monta kertaa niin falskia. Minä haluan nyt laulaa teille laulun Nauran kuutamoon, jossa pyrin juuri eksaktiin tämmöiseen aitoon nauruun. Puppe, vasku. Maantietä kuljen, kun kuningas mä olisin, nauran kuutamoon. Kirjavat vaiheeni kertoa mä voisin, nauran kuutamoon. Nauran kuutamoon. Kun Kaprin saarella kohtasimme Chinan kauniiksi mainitun. Kamalan näköinen hutva. No niin, puppe. Kerää itses. Reivitkin hurmas katse kauniin signoriinan. Siinä tahtoi mun. Siinä tahtoi mun. Ra-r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 a. Kuu kiertää maata ja minäkin niin kuljen murheita. No niin, kun iltattu mun ei tot syliini suljen, nauran kuutamoon. Niin, siihen malliin. Heido Ikien. Puppe. Seuraavassa kerrassa menemme hyvin kaukomaille. Me käymme aina Havaijilla asti ja vielä, jos mahdollista vielä pitemmälle, riippuu tietenkin mistä kattoo, Italian saarelle. Kannehana maa koko tahuvaine, rippoida tahumahe. English. Oh, pretty pretty baby sugar fine. Are you catch prime fine and I'm mine. When you in my arms, this I wanna do. Pretty pretty, I wanna make love to you.
ja Suomen kansa. Botte botte kanne hana e a e a o e. Se on Havaija ja merkitsee. Sinulle kulta tunnen olevan jotain velkaa ainakin molemmat käsiin varteeni. Molemmathan nyt joudun pantaamaan. Sulle rakkautesta annan ne. Sitten vasta kun aika jättää meissä, tietenkin en voi antaa. En, se oli liian suuri ohjelma. Ja sitten vielä toinen havaintunnelma. Tahoilla, tahoilla, ehoimille, tahoilla, luella. Huttutuilua, irtetuilla, amalikulitavalla. Tahoilla, tahoilla, ehoimille, tahoilla, luella. Huttutuilua, irtetuilla, amalikulitavalla. Oje, ouella, oje, ouella. Tahoilla, tahoilla, ehoimille, tahoilla, luella. Huttutuilua, irtetuilla, amalikulitavalla. Tahoilla, tahoilla, ehoimille, tahoilla, luella. Huttutuilua, irtetuilla, amalikulitavalla. Oje, ouella, oje, oje. Katsapa Metusalle, missä sinä olet laittanut teatteriin ihan uuden puvun. Ei ole yhtä ryppyjä. Ei oo ryppyjä, niin. Rypyt onkin sisäpuolella. Nahkassa. Kun ollaan tässä tutustuttu, niin minun on pakko myöntää, että minä pidän neidistä aivan valtavasti. Minä pidän neidi ulkonäöstä ihan hirveästi ja sitten kerta kaikkiaan kovasti minä pidän neidi luonteesta, että voidaanko sitten myöhemmin ottaa yhteyttä? No enpä tiedä. Voi älkää kieltä, että se saattaa minut aivan itsemurhan partaalle. Jos ei voida ottaa tämmöistä kokonaista yhteyttä, niin voidaanko ottaa edes puoli yhteyttä? Mitä se puoli yhteyttä? Suku. Voitu ohjeita, oletteko ottanut 3 pilleriä päivässä? En. Yhden otin. Ja sekin oli ihan hirveä. Minä menisin tukehtua siihen. No minä otin sen pilleri ja laitoin sen suuhun ja aloin imeskellä sitä. No niin. Aivahtava. Mitä ettekä te nyt laittanut sitä pilleriä suoraan suuhun? Suoraan suuhun? Onhan tästä just ollut juttu, että suoraan suuhun. Silloin kun te määrästi minulle korvapilleriä, minä tungin sen korvaan. Silmäpilleri. Minä laitoin kimusta huolimatta sen tungin tänne silmän taakse. Silloin te just itse sanoitte minulle, että jokainen pilleri on patava suoraan suuhun. Että ei tungeta korvaa pilleriä tai ei panna silmään pilleriä. Olihan silloin kerran tämä vielä sitten nolotapaus siitä umpisuolipilleristä. Minä yritin tunkea sitä, mutta eihän minä millään ylettynyt. Eihän se mennä millään sen. Pillerit tietenkin pannaan kaikki suuhun, mutta nimenomaan tässä tapauksessa. Tätä pilleriä ei pidä panna suoraan suuhun, vaan... Ai jaha. Ajattelin tätä pilleriä panna suoraan suuhun. No ei. Vaan ai jaha, tätä pilleriä olisi ilmeisesti niinku pitänyt kierrättää jotain kautta. Pari kertaa talon ympäri ja sitten 3-4 kertaa puun ympäri ja sitten vasta laittaa suuhun. Ei tietysti. No ei tietysti, kyllähän minä senkin tajusin. Kun minä laitan tämän pillerin suuhun, niin... Alkoi vaahdot aivan valtavasti. Sinun kerta kaikkiaan siis pato tuli ensin silmistä ja terästä korvista. Totta kai, kuulkaa nyt. Kun se oli semmonen niin sanottu poretabletti. Ymmärrättekö? Poretabletti. Kun se pannaan veteen, se alkaa kiehua ja vaahdota. Tämä poretabletti, se pannaan aluksi niin kuin vesilasiin, annetaan kiehua siellä ja sitten juodaan se neste. Aijaa. Mutta kyllä vaahtoa tuli hirveä. Olihan siinä purkissa käyttöohje. Missä purkissa? No siinä purkissa, missä ne tabletit ovat. Ei ne koskaan minulle anna purkkia, kun minä menen apteekkiin. Kun minä menen ostamaan pillerin, niin se apteekkineiti laittaa sen pillerin pussiin. Siis yhden pillerinkö? Niin, yhden pillerin. Niitähän pitää ottaa 3 kertaa päivässä. Niin pitää ottaa 3 kertaa päivässä. Siis 3 pilleriä päivässä? Kyllä, 3 pilleriä päivässä. No, etkä se nyt sentään väitä, että te menette apteekkiin 3 kertaa päivässä ostamaan 1 pillerin. Totta kai. Kuka minä olen niin tarkka raha-asioissa. Ja minä en sijoita penniäkään enempää, kun on tarvis pillereihin. Nyt en kuulkaa minäkään kohta enää usko korvia. Uskokaa vaan korvia ne, hei. Jos minä olisin semmoinen tuhluri, esimerkiksi että minä ostaisin 5 pilleriä, ja sitten kun minä olen ottanut 4 pilleriä, niin minä olisinkin täysin terve. Siinä mulla on 1 ylimääräinen pilleri. Minä olen juhlinen. Kuka sen ostaa? Niin. Ja itseksi sitä paitsi on vaan lääkäri, hei. Itseksi se on vaan lääkäri. Miten niin vaan lääkäri? Niin, että hoitakaa te vaan lääkärin asioita. Ja no, lääkärin virkaanne.
Jos minä tarvitsen taloudellista neuvonantajaa, niin minä otan yhteyttä mieluummin ehkä ekonomiin, eikö niin? Et älkää te puuttuko minun raha-asioihin, niin ollenkaan. Okei, jos te määräätte minulle 3 pilleriä, minä otan 3 pilleriä. Mutta teille ei kuulu ollenkaan, miten minä ne ostan. Ostaanko minä ne tukussa vai yksitellen? Tuliko se? Ja tauteja. Kyllä sano. Hermostakin reissailee. Se on kauheeta, kun on niin hermostunut, että esimerkiksi semmosia hysteerisiä naurun purskahduksia tulee ihan milloin sattuu, eikä niitä pysty pidättämään. Siis niitä ei pysty pidättämään. Hermot on ihan sökönä. No missä näitä naurun purskahduksia lähinnä tulee? No semmosissa paikoissa, missä ei saisi. Niin, hyvät yhtiöni, johtoryhmän jäsenet, tervetuloa näin aluksi tähän vaatimattomaan cocktail-tilaisuuteen. Tervetuloa. Tervetuloa. Skol. Niin haluan aluksi heti mainita, että yhtiössä mennyt imaakona oikein hyvin. Tuotantomme on noussut. Kuten sanottu, tuotantokäyrämme myöskin ulkomaan myynnissä on ollut erittäin mielenkiintoinen. Tämä käyrä on kivunnut noin 100% siitä, mitä... Niin, että semmoista, se oli kauheeta. Minä sain potkut seuraavana päivänä. No olisittehän te voinut selittää johtajalle, että teillä on semmonen tauti. No minähän yritin selittää. Herra johtaja, kun minulla olisi ihan 2 keskeistä asiaa. Herra johtaja, kun... Niin. Kun herra johtaja piti äsken tota hienoa puhetta tästä firman noususuhdanteesta. Minulta tuli niitä naurun pyrskähdyksiä sinne. Minä en ollenkaan siis ajatella. Nyt kai tämmöisen tauti on jotain lääkettä. Kai niitä on edes jotain semmosia naurunpoista peräpuikkoja. Niin, että saanko minä semmosia naurunpoista peräpuikkoja? Olenko minä sinun mielestäsi ihmeräpellin? Ihmeräpellin? Miten niin? No just sanoit ulkona Laukkaselle, että varttoon sekunti, niin minä vokottelen ihmeräpeltimestä tonnin, niin lähdetään vähän ihmottelemaan. No en varmaan sanonut. Vokottelen ihmeräpeltimestä tonnin, näin sinä sanoit, sana tarkasti. Aha. Ja sitten sanoit vielä, että hyvä juttu tommonen automaatti, kun akat pankissa aina kattoo niin pitkään, kun menee 6. kertaa samana päivänä 100 000. Niin, katsos. Kun sattuu olemaan Laukkasen kanssa vähän työasioita. Aivan työjuttuja, juu. Työasioita, oikein niin. Laukkanenhan sai potkun. Sääliks käy sitäkin miestä ja perhettä. Kuule. No hyvä on, 200 annan. 200 annan, jos annan tonnin, niin panet menemään ainakin 600. Kuule, ja tulee turhaa riitaa kotona taas Lyylin kanssa. Se on yhden jutun nyt. Kuule, Erkki Laukkanen on pohjimmaltaan oikein hyvä mies. Mutta päällimmältään täys nuija. Ja huomioon, vaimo ja lapset kärsii. Sitä paitsi se on sulle se ennestään 700 velkaa. Niin joo. Mut se lupais maksaa huomenna. Hei, muuten maksa. No, mistä meinaatte mennä? No, kun sattui tää solmiokin, niin ajateltiin mallas altaaseen poiketa vaan. Hyvä on, menkää nyt sitten, mutta vaan 2 olutta ja pyttipannut. Siihen no. Menee kuule vajaa 100 ja 5 bussilla sitten kotiin. Muuten tulee taas taksimatka. Sanoppa, koska olen taksilla tullut. Toissa iltana. Niin, no toissa iltana. Mutta kato, silmä taas tapaisin laitisen tapsen, että meillä on... Niin. Älä valehtele, ei pidä paikkaansa. Sen ämmän kanssa sinä olit taas. Minkä ämmän? Ja sitä paitsi kuule, mikä sinä olet minun ystäviäni ämmittelemään? No se Anneli on kuule semmonen ämmä, että... Kuule. Mitä? Sano. Anneli on meidän osaston sihteeri, hän on hyvin pidetty ihminen. No niinpä on, tosiaankin. Hyvin pidetty ihminen, kyllä tosiaan. Joka ilta tänne tulee joku jätkä ja yrittää saada tonni, kun pitäis viedä Anneli ulos ja pitää sitä taas oikein hyvin. Hei, ei jätänä nyt tämmönen käy. Kyllä käy. Eihän sinä sato nukahtamaan tänne. Auttaako sille hieromaan? Kyllä auttaa, olkaa hieromaan. Päivää.
Ainoa mikä auttaisi olisi tämmönen särkyperäpoikka, mutta mielestäni tällä julkisella paikalla on vielä hassun palkaa tunkemaan niitä. Kuinka hienos. No niin, asia on nimittäin. Sanat, anna olla viimeinen kerta, kun soitat mä sen sedän puhelimeen yöllä. Tai päivällä edes. Koska jonkinlainen intensiteetti suojatettu nasiselläkin on. Asiat on hyvin vihanneet sinulle. Heikko. Ole hyvä, tule syömään. Sopimatonta. Niin on, minä tiedän, mutta kun se on minun ainoa intohimo, niin kerro kaikkea nyt. Mitä parempaa ruokkaa se hienommin ja kauniimmin minä olen. Kun ilman mainos olen kauk, kuvattimme, vaan niinkään mä, vaan niin suu. Jos mä saan sanoa. Hyvä. Kauhan kiva. Tytöt onnistui yli. No, tai siis odot. No. Näin se käy. Doin käkte. Tänään meillä oli uutuusilmaisuna tää putsi, joka tarkoittaa, jos te saatte tietämään, että elämä on slam vaan. Pankaa mieleen, jos te haluaa olla ihan pim. No niin, ensi kerralla sitten nousevien suomen kielisarjassa, niin käsitellään tätä konttikieltä. Se lähinnä sarjassa haistakaa konttuvinttu. Mitä se nyt oli? Anna mä katon. Koittakaa Hantti konttuvinttu. Niin se oli jo. Tipin, joo. Että hei vaan ja pöks vaan seuraavaksi. Lumibööry, romplepum. Metsästyshaukku, jip jap. Paukku pete pampäks. Mitä niitä on? Ajatustoiminta. Ratle. Kaikkia niitä on nykyään. No hei. Vaimo hei. Tules hieromaan vähän noita niskalihaksia. Tuntuu siltä, kun ei veri jaksas kiertää sinne asti. Noin. Tästäkö ne? Naisen sormet ne tekee hepulle kutaa. Niin, varmasti. Vaimo hei, annas kahvikuppia lähemmäs. Kiva. Ja jatka hierontaa. Perhana, tämähän on kylmää. Kuule vaimo, lopeta se hieronta ja kipase keittiöön laittamaan kuumaa kahvia. Kato sun heppu hei, tahtoo kahvia. Hei! Jalkaa rupes kutittaa. Tuus vaimo vähän rapsuttamaan. Tästäkö? No ota tällä kertaa vähän alempaa. Tästäkö? No sieltä just.
Käytä kynsiäs. Näinkö? Sitä vartenhan sä oot niitä kasvattanut. Kuule vaimo, laita hepulle kunnon jytkyt. 2 senttiä kossua, 3 vermuttia, sitruunan viipale. Ravistat kunnolla ja kaadat ontoroksu. Ja ravista itse, perhana! Senkin töyhtö hyppiä. Mun palvelukset loppu tähän nyt. On revoir vaan, Casanova. Täällikka lähtee muualle rapsuttelemaan. No johan sulle hoppu tuli. Kai sä tajuat, mitä tää merkitsee. Kodin turvan ja lämmön sä oot valmis heittämään epävarman tulevaisuuden syliin. Sä jätät sun heppus, hei. Kuule, ei se käy. Kai sä tajut, että sä tästä kärsit. Tähän katsotaan, kuka tässä jää kärsimään. No niin, tässä lähtee sun avainnippus kanssa. Mä heitän ne kolera-altaaseen, kuule. Kuule, älä sitä Porin nippua. Heitä vaikka Loviisa. Se Pori oli niin vaikea hankkia. Ja puhelin lähtee kans. Etpä hän pääse soittelee. Sehän oli mun osake, jos herra muistaa. Joo. No niin. Heiluttelen vaan sitä töyhtöistä täällä yksin jo niin kauan, että se puto. Sun Mirkkus lähti nyt. Sun Mirkku moi lähtee nyt! Sinne meni, sanoi jätkä, kun ropsipino kaatu. Kyllä elämä murjoo heppua. Tästä sais joku vaikka romaa. No, ei heppua niin vaan pysäytetä. Jos ei ole avainnippua eikä puhelinta, niin onhan jäljellä naapurin rakkaus. Tuija, olet sä kotona? Se on sun naapuri heppu, hei, kun täällä koputtaa. Sun unelmies heppu, hei. Kuule, Tuija. Se kanahaukka läks just tästä pesästä ja jätti oksan vapaaks. Tuu sä keinumaan sille oksalle, hei. Tuija, olet sä kotona? Perhana, ei oo kotona. Sekin pettää heppua, hei. Mutta ei heppua niin vaan nujerreta. Täytyy karsia tänä iltana oksa omin käsin. Joo. Urheiluutisia! Kyykkäottelu Brit. Hulikaanit Helsingin poliisilaitos 1-1 Mäntymäällä. Pesäpalomalla tehtaalla kaikki hyvin. No niin. Solommos. Ei tän talon pihaan kyllä voi jättää mitään tavaroita. Satulakin on väännetty ihan päin persettä. No niin, nyt sieltä tulee talonmiehen muija kälättämään. No päivää! No päivää! Se alkaa jo lämmetä tää sää. No niinhän se alkaa, joo. Minäkin tässä talven viimeisiä roskia tässä vaan lakaa. Se muuta kuin karkkipapereita, noi kakarat. Heittää no pihaa, niin. Varsinkin Virtasen kakarat. No niillä nyt on varaa ostaa karkkia Virtasilla. Itse Virtanenkin ajaa turpaa vaan. Niin. On se töykeen se ukko. No, on se. Ja kyllä akka on yhtä ylpeä. No eihän mulla mitään pahaa Virtasista, mutta kyllä ne vähän kummaa porukkaa. No on. Floridassakin vietetään lomia yhtenään. Niin. Niin kun ei tää Suomi nyt riitä. Mistä lienee huijattu nekin rahat, niin? No. Kyllä nämä virkamiehet tietää, niin.
Enhän minä mitään pahaa niin. Mutta kun tuota noin niinku hullujahan ne on. Hullujahan ne on, katsokaa tuo ite Virtanenkin, niin tämä. Tämä, että kerhohuonetta avattais nuorisolle, tänne näin. Rauheeta! Niin vaikka nuoret vielä menis sinne sitten ja... Eihän sitä tiiä. Häntä mitä siellä sitten tehtäis? No kyllä sen nyt tietää, varsinkin nämä Virtasen hurjat kakarat. Kyllä minä tiiän, mitä ne siellä teki. Nuoriso menis kyllä pilalle. Eihän mulla mitään Virtasia vastaan. No eihän minullakaan. Meidänkin lapsi, niin se ihan järkyttyy, kun näkee ne Virtasen kakarat ikkunan verhon raosta. Meinkö ne? No nyt sieltä tulee se rouva. No päivää! Kaunis päivä tänään. No ei, on oikein lämmin. On se sama, joo. On. Kyllä. Joo, tämä rouva Virtanenkin lähtenä oikein kävellyn. Että ihan kävellen tänä päivänä. Kyllä, kun minä lähdin, kun en minä nyt jaksa kuunnella sitä koistisen koira ulkopista seinän takkaa. No ei mulla kyllä koistisia vastaan mitään oo, mutta kyllä ne vähän kummaa porukkaa on. Ihan hulluja. No on, on ihan hulluja. Onko nyt se koirakin on ihan hullu, kun sehän on vesikauhunen. No sehän on. On vesikauhunen. Eihän se oo terve. Ja sitten nämä lahtiset sinne vastapäätä, ne on hullujahan ne. Ne on ihan hulluja. Niin lahtisilta joku heiti viime yönä, kun kaljapullo ulos ikkunassa. Herranjumala, kaljapullo. Herranjumala. Kyllä tämä talo, kyllä tässä talossa herranjumala on sekalaista ja jonne joutavaa kysseen alasta porukkaa. Kyllä tämä on hirveetä, kun se näättelijäkin siellä yläkerrassa. Mitä mä näättelijän? 10 jälkeen kuuluu koputuksia. Niin aina ja niin myöhään niin kotiin, että herranjumala ja päivät Mutta onhan se kyllä sitten onnen potku, että on meitä tässä kolme sentään, jotka on samaa maata. No niin. Ymmärrettää toisiaan. Tämmöistä naapurirakkautta sen verran on jäljellä. On järki-ihmisiä sentään. Ei Mar, mun täytyy lähteä hakemaan venttiilikumia, kun taas on tyhjennetty renkaat. No näkemiin vaan! Näkemiin! On se tuokin äijä aika outo pakkaus kyllä. No niin, onhan tuo hirveä kotityrani, kuulemma ei edes päästä lapsiaan pihalle. Voi kuulemma kengät likaantua. No eihän minä tietysti nyt mitään tarkoita, mutta enhän minä on kyllä aikamoinen juoruakka mieheksi. Se kyllä niin. Onneksi meitä sentään on kaksi tässä talossa. Niin kuin selvä järkistä, jolla on muutakin tekemistä kuin pitkin pihoja toisten asioita. Penkoilla juoruilla. Pitääkin tästä lähteä no niin kahvin keittoon. Näkemiin, näkemiin. Hei hei. Hei hei. Meidänkin talossa yksi nainen. Se yrittää aina mua kerhohuoneeseen. En oo mennyt. Kyllä se tietää mitä haluaa. Semmosta. No niin. Ja nyt syötte kiltisti puuron kokonaan, niin sitten tulee lautaset. Joo, äiti, mä syön ainoskin. Niin totta kai sä syöt, kun sulla on lautaset toi ritari äsken. Mulle ei maistu tää puuro yhtään, kun mulla on vaan akuakkakuva. Minä en nimittäin syö tätä puuroa yhtään. Ei mäkään sitten. No mehän ollaan sovittu, että kukin teistä saa syödä joka kolmas päivä ritari S-lautaselta. Aha, pitäis mun olla sit kaksi päivää kokonaan ilman ruokaa, kun vasta kolmantena pystyy yhtään syömään. Niin, ja mä en pysty nielleen palakkaan tätä mikkihirilautaselta. No koittakaa nyt ymmärtää, kun kaupasta oli loppu kaikki ritari S-lautaset, eikä siellä ollut kuin yksi kappale. Nyt teidän on pakko syödä. Olkoon vaan. Mutta jos mä niellen palankin tätä mikkihirilautaselta, minä puklaan heti. Minäkin. Mä en syö tältä akuankkalautaselta kuin ruumiini yli. Eiköhän tuo ruumiini ylitse syöminen ollut hieman ontuva vertaus. Hei, mä tiedän, Jaska. Pannaan me puurot takas kattilaan ja syödään sit vuoroperran masanlautaselt, joo. Niin pannaankin. Ja nyt loppu tuo pelleily. Ja nyt pistät kake puuroa suuhus ja heti paikalla. Juhu. Tää puuro voi siis maistua vastenmielisen makuiselta. Niin tääkin.
Mä luulen, että jos mä syö vielä lusikallisenkin, multa puhkee umpisuoli. Niin multakin puhkee, mut puhkee äänestikin 10 umpisuolta. Kuule äiti, musta tää puuro oikein herkullista. Jaska, Masa keljulee, pistä siitä ilmatulos. Niin pistänkin. Seis! Ruokapöydässä ei tapella. Ei ne tappelekaan, Jaska vaan pistää Masasta ilmatulos. Kun ei pistä ja nyt te syötte ja puhutaan ihan muista asioista. No okei, puhutaan sit vaikka naisista. Puhutaan naisista. Kun teidän iät on 4, 5 ja 6 vuotta, eikä ole vähän liian aikaista ruveta puhumaan naisista? No hyvä on, mut isi ainakin sanoo aina, että puhutaan jätkät naisista, ne ei tuu riitaa. Mä kuulun, kun ne puhuu naisista. Niin mäkin. Mä muistankin monta hyvää juttua naisista. Kuule, mutsi, ootko kuullut sitä juttua, kun yksi Elli... Ei sanaakaan naisista. Ei sitten, mut kai sä mutsi sen tiedät, että isä on toimistossa hyvin suosittu. Niin onkin. Kai sä tiedät mutsi, että isillä on 3 sihteeriä, että yksi istuu aina kerrallaan kotona huilaamassa. On se kova jätkä siisi. Naama kiinni ja syödään, eikä sanaakaan mistä. Okei, puhkee umpisuoli. Äiti, Jaska ehkä heittää veivisä. Niin heittääkin. Harmaajamme kiipe. Tuta, kiinnostaisko se isäntee hiukan vilkasta ovelle päin? Että minkä pahan takia? Sen takia uotteli vaan kollauttaa tämän pannun pöyttä. No siinä tapauksessa. No, kollautapas. Sekunnille. No niin, päivä vaan tallo. Päivää pölökustaa mua. No. Pölökustaa on hyvä vaan ja käyppää peremmälle sitä oven suusta. Eihän tämä pölökustaa uskalla niin kauas kotoa lähteä, että peremmälle. Saakos talossa polttaa tupakkia? Suop. Olis tuossa, että toi sätkäkin on kääritty valmiiksi, vaan ei oo tupakkaa siellä. Ei isänällä ois annettu vähän tuonne. No pitää, pölökus tää sätkään tupakkuun niin. Pitää. Jotta vähän tötteröä pystyä, niin pannaanpa sinne peähän vähän no. Pienet ruiskeet. Sä vähän toppaa sen. No niin. Kiitos. Hyvä tapa. No niin. Mikä mistä talloon kuuluu muuta? No, mitäpä tää omen polvossa. Nyt on vähän ilmastikevoja. Ai. No, mitenkäs se on pölyhukustaa, kun eiköhän nyt käydä peremmälle kuiten, niin kun olis tuota kahviakki suotavana tuossa. Aina niin tappauksessa, niin tuota, oliko sitä pölyhukustalla, kun ei ottaa asioonkin vai tuliko se vaan muuten niin kuin kylässä käy? No, oi oikea asioonkin. No minkä pähän laista? No kun minä oon kuullut, että isäntä on käynyt tuolla Kirjonkylällä, Kirjonkylän pankissa lainoa anelemassa. No, oon käynyt vaan, enhän tuota saanut, kun ei ollut takkuita tarpeeksi. Vääni, pölökustalepa oli antaa laino isännälle. Ei oo totta. No on! Jos ei pankki pysty antamaan, niin pölyhökustaapa pystyy antamaan. Joo, mutko eihän mulla antoi lainan takkuita pölyhökustaallekaan. No ei siinä mitään takkuita tarvita. Paljonko se isäntä tarvitsi sitä lainaa? No kun olis tuommoista konnehin osto, niin semmonen saantuhan eestä pitäis lainoa suosia. No sen verran minä pystyn antamaan vaikka aivan heti. Minulla onkin... Tuli paperit mukkaan oikein vasit. No, maailmankirjat tsekasi. Jottako pölyhökustaa pystyy antaa 100 000 lainaa? Pystyy, vaikka enemmän niin. No, enpä olis ikinä arvonnut pölyhökustaa sulle lainoa pöytälle. No ensi kerralla arvot. No. Pannaapas isäntä vuoden nimi tuolle viivalle. Tuosta no. Noin 100 000 lainoa tulloin niitä napsatta. No pitipä nyt sattua. No niin, kun hätä on suuri, niin silloin on apukin lähin. No noin, tiedonpä se olis nimeä. Oi, kiitos vaan isännälle tuhannesti. Eihän tässä nyt pölyhökustaa piästiin tällä, mutta minuissa keittää pitää kun kerran lainokin suona. Hyvä. No niin, ja nyt kun isäntä pan nimensä alle, niin milloin rahat suohaa? Niin. Ai, mitkä rahat? No se 100 000. No eihän se isänä mitään rahaa pyytänyt. Ettäkö en vai? No ei, pyytänyt! Vaan lainoa 100 000 eestä, sitä minä annan. Ei mitenkään. No eihän pölyhökustalla ole rahaa
penniäkään, mutta laino on tuolla Kirkonkylän pankissa 300 000 eestä. On, että jos joku vaan lainoa pyytää, niin sitä minä annan. Mulla on nyt vielä laino jäljellä 200 000 eestä. Ei isältä sattu sitä emäntä tietämään ketään toista, joka suostuisi ottaa lainoa. Mielellä antaisi vaikka kaiken posku, ei kuitenkaan yhtään pysty sitä lyhentämään itse. Voi, nyt on tämä vaan niin päin, että kun apu oli suurin, niin nyt on hätä lähin. Niin se on. Mutta ei ole isältä tämä mikään ilojuttu meikäläisellekään. Siinä oli niin kova työ tuon lainan saamisessa, että kun se vihdoin myönnettiin, niin ei sitä vitsi antaa penniäkään pois. Pakkohan se antaa, kun ei millään pysty maksamaan. No milloin se laina pitäisi takaisin maksua? No huomenna. Mutta ei ole sillä mitään kiirettä, kyllä sen pystyy hoitamaan vielä iltapäivälläkin. Hei, kaikki pikku noussukat. Siellä kotona pikku paljon. Nasse sentään on hyvin iloinen tällä kertaa. Oikein valtavan iloinen, Nasse sentään niin onnellinen. Jaa, tai sanotaan nyt ainakin kohtalaisen iloinen. Ja samalla kun Nasse sentään on kohtalaisen iloinen, Nasse sentään on kyllä pikkusen myöskin vihainen. Oikeastaan jos suoraan sanotaan, niin Nasse sentään hyvin vihainen. Ei nyt tällä kertaa teille pikku nassuhat, vaan nimenomaan sille, että Nasse sedälle on television johdosta sanottu, että pitäisi kertoa vähän nykysatuja lapsille. No Nasse sentään ei tykkää näistä nykysaduista hitustakaan, kun ne ovat täynnä sellaista hurjaa väkivaltaa ja sellaista veri lentää ja roiskuu ja autolla ajetaan kovaa ja pyssyllä pahuutellaan ja kaikkea tämmöistä inhottavaa väkivaltaa. Se on ihan kerta kaikkiaan hirveet. Toista se oli Nasse sedän lapsuudessa. Voi hyvät pikku pelikaarit, kun Nasse sedän oikein muistelee. Nasse sedällä oli muutamia sellaisia oikein lempparisatuja, joita meille lapsille aikuiset lukivat kerta kaikkiaan puutumiseen asti. Joka ilta ensimmäinen niistä Nasse sedän kaikkein rakkain satu ehkä oli tarina Susihukasta ja Punihilkasta. Punihilkka oli sellainen pikkuinen tyttö, joka oli metsän läpi viemässä siis näitä berliinimunkkeja, joka asui syvällä metsän siimeksessä. Mutta paha Susihukkanen olikin yllättänyt mummin sieltä takapäin ja syönyt suihinsa. Ja olin vetäytynyt siihen mummelin petille makaamaan ja pahaa aavistamaton Punihilkka tuli siihen paikalle. Susi siinä vaan loikoili sitten kerta kaikkiaan niin vaivat mun huppu päässä ja sillä lailla kaikkea pitsit tässä kallalle vedettynä. Mutta Punahilkka siinä sitten huomasi kuitenkin kysästä, että miksi sinulla on mummi tänään niin suuret korvat. No sen tähden rakas Punihilkka, ettei hattu putoa silmille. No miksi sinulla on sitten niin valtavan suuret silmät, kysyi Punihilkka. No sen takia, rakas pikku Punihilkka, ettei siis isot lasit mene hukkaan, kun hänellä oli justiin sen kokoiset lasit tälle. No miksi sinulla on sitten ne valtava suu, kysyi Punihilkka, ja samalla Susi avasi suunsa valtavaksi ja sanoi, että siksi, että voin sinut paremmin syödä suuriin suihin. Ja mutta samalla onneksi sitten se mummeli huuteli sieltä Susihukkasen kitapurjeiden takaa, että pois, pakon Punihilkka, ettei tänne enempää porukkaamaan. Niin Punahilkka säästyi sitten tältä skruudaamiselta lähti juoksemaan sitten kipittämän karkku. Ja niin mummeli ja Susihukka eleli elämänsä hyvin onnellisena melkein loppuun asti. Ainakin siihen asti, kunnes tyhmää tällainen metsästäjä tuli ja kiilasi siihen kolmanneksi pyöräksi. No, se saduista. Oikein tässä Nasse sedälle tulee sellainen haikea olo, kun Nasse sitä muistelee sitä vanhaa hyvää aikaa, kun sadut olivat vielä satuja, eikä sellaista horjaa kamalaa väkivalta vielä. Järjestä. Does it gonna be cold? Saudissa. God, I promise you, I send you all my dreams, every day in the morning, sheet with a fish, is it gonna be cold, loud summer, this will be emptiness, I promise you a phone, every day in the summer, sheet with a fish, I see you in the sunlight, I
I hear your voice everywhere. I run to tell Melly hold you, but darling, you won't be there, cause it's gonna be a long, lonely summer. This will be emptiness, my stomach is so cold. Never go ever feel it, thank you. Sit with the fish. Hei, hei, hei. Tässä me taas Puppin kanssa. Ollaan. Pokka liittynyt. Minulla on paljon tullut kirjeitä edellisen esiintymisen jälkeen. Paljon ihailijat on kysellyt minulta semmoista juttua, että nauraanko minä oikeasti siinä laulussa. Aina minä nauran ja itken oikeasti. Kun on, jos on hauska teksti, minä nauran. Se on surullinen teksti, niin siinä on erittäin kova piteleminen monta kertaa. Meidän taiteilijalla on joskus niin kauhean vaikeita siis, kun on sellaiset syvältä viilasevat tekstit. Siis mä tarkoitan tätä rintakehän kohdalta viilasevat. Ei ymmärrä taas mitään siinä se hymyilee. Speela nyt, Timmos Pöyli. Hän niin huonosti. Onnosti puhuu mitään muuta kieltä. Ruotsiakin aika pieni sanavarasto. Joo. Jos helmiä kyynet ois, jo rikkaisin mainita vois. Se kaiken kun annan jos kyynelet hermiä olis. Jos kyynelet hermiä olis. Mua rikkaisi vain niitä vois. Jos kelhelmiä kyynelet voisi. Puppe ei ymmärrä mitään. Ota se. Joo, ja sama. Anteeksi. Sorki. No, koko itse. Jos elmiä kyynelet ois, rikkaaksi mainita vois. Jos kyynelet helmiä oisi, ne rikkauden muusi soisi. Jos elmiä Kertokaahan minulle, paroni,
Kuinka teille edes juolahtaa mieleen yrittää suudella minun rakastavaa? Siivaraa pikkusen teetä ja jäähdyttelemme ja leputtelemme tästä toisiamme, niin siitä suudellaan taas. Ja vain minun ruumiini yli. Vain niin, sehän on mielenkiintoista. Mitä en ole koskaan vielä yrittänytkään suudella. Vielä ihmeellisempää, yhä ihmeellisempää on tulossa. Vaan pikkasen juoraa tässä teetä ensin ja leputellaan. Sitten suudellaan taas. Ja vain minun ruumiini ylini, herra pastori. Kertokaahan minulle, pastori. Lummi suutu. Mä yritin kohta itteni tosissaan. Ja mä aloitan tiukasti. Ei tästä mitään tule, mutta otellaan nyt tämmösiä ottaa. Torkkuulen, mikä sulla on jäänyt, kun et enää rupeaa. Osaatko seis? Mitä helvettiä? Marja Kämmekkä, Vulgus Litorius. Liuskakämmeköiden heimoon kuuluva erittäin harvinainen meidän leveysasteella oleva kasvi. Muodostelmaan! Mars! Arvatko se jätkät, että kun mä oon mennyt sänkyyn, niin rupeeks mua heti pissittää? Rupee, niin rupeekin. Arvatkaa se jätkät, että heti kun mä oon mennyt sänkyyn, rupeeks mua janottaa? Rupee. Niin rupeekin. Arvatkaa se hei jätkät. Joo, arvataan. Mitä arvaatte? No et kun sä oot mennyt sänkyyn, niin se rupee heti pissittää. Niin rupeekin. Ja sit sua rupee heti janottaa. Niin rupeekin. Ja sit sä lirrautat housuu. Niin lirautankin. Ja sit rupeet parkuun mutsi. Niin rupeekin parkuu. Mutsi, äkkiä tänne. No mitä sä hullu nyt rupeet parkuun, he? No mulla lirahti jo. Älä viitti koke valerella, he. Niin hei, ei sulla koskaan ennen lirahda housia, niin kuin mä oon käynyt juomassa, hei. Kylläpäs lirahti, koita vaikka. Joo. Mä koitan, mä vanhin. Niin lirahtikin. Mä käsin ihan märkä, kato. Niin onkin. Mutsi, hei! Äkki tänne! Kun se taas alkaa. Tää lupasitte kerrankin mennä kiltisti nukkumaan, niin että mitä nyt taas? No väkelle kävi pieni vahinko, hei. Niin, väkeli rautti taas housuun. On se totta. Mun käsi on ihan likomärkä, kato vaikka. Mitä se sinun käsi tähän kuuluu? No kyllä se kuuluu. Kun me ei uskottu, niin väke sanoi, että koittakaa vaikka. Kun mä oon vanhin, niin mä koitin ja mun käsi on ihan likomärkä. Kyllä se lirautti. Niin kusinkin. Joo. Ja kato, mun käsi on ihan kuiva. Niin. No mitä se tähän kuuluu? No kun mä en koittanut, niin se on siksi kuiva. Kun kato, nyt kun mä koitan, niin mun käsi on kanssa ihan märkä. Niin kyllä se lirautti, hei. Niin lirautinkin. Väke äkkiä sieltä tänne, mennään vaihtamaan kuivat housut. Vähän äkkiä. Yhtä asiaa mä ymmärrän, hei. Ai mitä asiaa? Vai väke oli just vessassa? Ja mutsi seisoi vieressä ja tarkisti tuloksen, niin kuin se väkeä taas pystyi vaan lirauttaa housuun, hei. Niin, ja sama juttu joka ilta. Ja kohta se pääsee tietysti mutsin viereen nukkuun. Niin pääseekin. Niin, ja sit sitä alkaa mukaan janottaa ja äiti hakee sille limskaa. Niin hakeekin. Niin, ja sitten väkeä alkaa mukaan pelottaa ja äiti hakee väkelle karkki, ettei pikku väke vaan pelkää turhaa kummituksia. Niin hakeekin. Niin hakeekin. Tässä on ikä onnenlahja. Ei käykään. Meidän pitää vetää vaan tällä unta luumuun kuivin suin, vaikka ei yhtään nukkuta. Ennen kuin takkaa. Mun täytyy sanoa, että mä oon kyllä tulee väkelle hirveen semmonen, tommonen katellinen. Niin mäkin. Niin. Kans. No. Hei, mikäs tää?
Voi jummi jammi, kato mitä mä löysin. Siis vettä. Nyt kake kikka selvis, hei. Vettä. Joo, niin selviskin, hei. Se on kaatanut sitä housua, hei. Niin onkin. Tuotas hetki. Haluut säkin pienet huikat? Totta kai, kaverille kanssa. Okei, talo tarjoaa. Mutsi! Mutsi! Käsi tänne! Takaa meitä nyt taas! Kato Mutsi, ihan litimärkkä. Sama täällä, ihan litimärkkä, hei. Joo. Vaikka me kuinka koitettiin pidätellä, niin ei voinut mitään, se paukahti housuun. Niin paukahti. Voi olla totta. Jokainen pentu tekee samaa. Minä uskon enää silmiäni. No jos et mahdollisesti silmiäsi usko, niin koittaakin saa. Niin saa nyt koittaa. Koita hyvin varovasti, hei. Ja multa voit koittaa ihan reilusti ja aika pitkään. On tunteiden. Palkkaamat ennikselokat. Oh jee, yeah. olen. Siviilissä johtajat. Arva kuka? Seppo? Ei. Pekka? Ei. Arska? Mistä arvasit? Terve! Hei, oli kiva nähdä. Oli. No, hei, terveisiä. Hei. Arvatkokaan. Tiedän! Päivä. Kauheeta. No, mikä se nauret? No, mä oon niin kauheasti naurattaa, jos asia, kun mä kuvittelin yhden tilanne, mä arvelin. No, mitä sitten? Eri ihmiset reagoi niin eri tavalla eri tilanteisiin. Niin, tietysti se reagoi. Vaan se tietysti aina ihmisestä kiinni. Niin, että... ja sit tilanteesta. Niin on. Mikä teitä nyt sit vielä naurattaa? No, kauheeta, kun näin sielun niin silmissä sellaisen tilanteen, että mitenkään te reagoitte sitten, jos näin jotakin kömpisi teidän päälle, niin alkaisi repi rintsikoita hosee käymiä suurella kalasti. Saattaa olla jotain tämän tyyppistä, mutta sitten on niin hirveän vaikea sanoa. Ei ole siis noin ihan tosi tilanteessa, että miten sitten käy. Niin. Se on joku niin kuin kuvittaa vaan. Niin joo, mutta jotain, ehkä tämmöistä. Pitkään tehnyt mieli puhua teille yhdestä asiasta ihan käsi sydämellä. No, mutta hyvä ihminen, puhukaa. Siis nimenomaan käsi sydämellä mä haluaisin todella puhua teille yhden asiansa painaa mua niin.
Voi hyvä ihminen, puhukaa toki. Saanko todella? Kyllä. Voi, kuulkaa, oli niin hirveä lapsi. Sika! Ottaja antaja, Katinka antaja. Arvoisa neiti, erilainen tilaisuus saada mainiota miestä vain tänään. Kunto hyvä, älykkyys 9,2, varallisuus vaihtelee, erikoistarjous vain tänään, pitäkääpä kiirtä. Mitäs tuo nyt oli? Mainoskatko. Ai niin, no enpä sulle kuulu ennen mokomaan. Ai, no, mitäs te piditte mainoksesta? No, ihan normaali mainos. Ilmeisesti liioittelua. Sikäli kyllä hyvä mainos, että teki heti mieli lähteä tästä jääkaapille. No sittenhän se oli nautittava mainos. Niin, siinä mielessä kyllä. Arvoisa neiti, älkääpä kiiruttako onnenne ohi. Mainiota viestä puoleen hintaan vain tänään. Rakastukaa heti, huomenna voi olla myöhäistä. Kotiin tuloja suoritetaan, tilauksia vastaanotetaan siis. Mainiota miestä puoleen hintaan vain tänään. No, joka alkaa mainos purra. Kyllä. Tämä tyttö lähti tästä jääkaapista. Hei, älkääs meihinkin. Voitte nyt minua maistella. Hei. No niin, siinä sitä ollaan. Mainostoimisto räppäsi tietenkin vahingossa ruokailumainokseen. Pitää vaihtaa. Päivää. Päivää. Sopivat nyt. Niin, niin on. Alkaa olla aika kuumat oltavat. No mikä se nyt niin naurattaa? Tuli mieleeni vaan, että mitenkään kuumat oltavat tulisi, jos tässä alkaa sittenkin neitiä hipeläämään ja kopeloimaan. Tässä. No. Ei aika. Kylmä vihat iskee. On se todella hyvä keksintö tämä lainsäätämä vuoden mittainen koeavioliitto. Eikö se olekin? On ehdottomasti. Sitä monet tuppaa menee naimisiin ihan päätä pahkaa, lähes tuntematta toisiaan, ja sitten tulee kaiken näköisiä yllätyksiä. Niin se juttu on. Niin. Tämä nyt on sitten meidän ensimmäinen yhteinen yömme. Joo. Minua oikein jännittää. Voi kuulka niin minua. No ei kai, että se nyt sentään mitään pelkäämistä ole. No niin, herra Grönström. Ettekö täällä tulla jo vuoteeseen? Mitäs nyt? Niin siis, mitä nyt? No kun te tulette kaikki vaatteet päällä sänkeen. En suinkaan. Kyllä, minun nähdäkseni teillä on kaikki vaatteet päällä. Ei alkuunkaan. Minulla on esimerkiksi eteisessä vielä pitkä paltto ja kalossit ja kaulaliina. No se tästä nyt vielä puuttuisi, että te tulisitte palttoon päällä sänkyyn. No jos se puuttuu, niin kyllä minä äkkiä haen palttoon. Ei. Tämä on nahta pohjista. Ei. Se ei tässä nyt mitään palttoota tarvita, päinvastoin. Tässä tuli nyt teille ei väärin käsitys. No niin, onkos hyvä nyt? Ottakaa nyt ihmeessä tuo palttoo pois päältä. Mitä? Siis pois vai? No niin, tietysti. No tähän nyt kummallinen luonne olette. Siis ihmeellinen, ajatteleva ihminen. Siis tässä menee hermot ennen kuin sänkyyn pääseekään. Koittakaa nyt ihmeessä jo päättää, että haluatteko te palttoolla vai ilman palttoa tai ei. Ilman tietysti.
Selvä. Tämä nyt kuka oli aivan väärinkäsitys. En minä todellakaan tarkoittanut sitä, että te laittaisitte palttoon päälle. Minä vaan kysyin, että minkä takia te tulette sänkyyn kaikki vaatteet päällä? Ai sänkyyn kaikki vaatteet päällä vai? Niin. Ai, pidättekö te siis minua niin köyhänä vai? Siis miten niin köyhänä? Niin, että minulla on nyt niin kuin mukaan kaikki vaatteet päällä vai? Kuulkaa, ei alkuakaan. Minulla ei edes mahdu kaikki vaatteet päälle yhtä aikaa. Minulla on esimerkiksi, katsokas, minulla on esimerkiksi 6 pitkät. Täys pitkät. Alushousut. Eri paksuutta. Useampaa värisävyä. Ja tämä eri paksuus johtuu siitä, että minulla on siis tämä alaroppa navasta alaspäin. Se on siis niin herkkä, että kun pikkusenkin saa kylmän vihaa, siis tuosta vetoa ja tuulta ja kylmää, niin mulla loppuu alakerran toiminnat just silleen. Sitten mulla on 2 polven lämmittimet. Tässä on toiset ja toiset on jalassa. Nämä, jotka on jalassa, niin ne on sähkökäyttöiset. Ne lämpenee aina tuonne 200 asteeseen asti. Siis yhteensä. Siis niinku 100 astetta per polvi. Ja sitä paitsi ne on mittojen mukaan tehty. Mulla on nimittäin pattipolvet, niin niihin on uurettu jokaiselle patille semmonen oma syvennys. Se istuu ihanasti. Sitten mulla on tämmöset täällä. Onko teillä naisten rintaliivit? Ei. Tai siis varsinaisesti kyllä, mutta periaatteessa ei ollenkaan. Nämä ovat nimittäin polvipussit. Näitä pidetään tässä polvenlämmittimien päällä. Tällä lailla ne tukee ihanasti. Ja sitten kattokaapas, mulla on tässä tämmönen kukkaisvyö. Mikä ihmeen kukkaisvyö? Eihän se ole edes mitään kukkia. No varsinaisesti ei kyllä, mutta periaatteessa on. Ai siis, miten niin periaatteessa? No kun minulla on semmoinen hyvin voimakkaasti levinnyt vyöruusu, niin kun minä panen tämän vyön paikalleen, niin ne vyöruusut niinku littaantuvat tämän vyön tällä lailla. Siinä mielessä kukkaisvyö. Kauheita, minkä takia te ette hoida sitä vyöruusua pois? Minä en voi. Minä en kerta kaikkiaan voi. Minä olen niin kauhean romanttinen luonne, minä pidän kukkaset niin hirveästi. Minä voin hoitaa sitä pois. Ruususta me pitää oikein erikoisesti. Joistakin leikokukista myös. Sitten mulla on, kattokaapas täällä, tämmöset. Jaa, että siis niin kuin toiset polvipussit? Ei, nämä on rintaliivit. Minkä naisen? Ei minkään, nämä on mun. Minä nimittäin harrastan nykyisin podaamista. Mulla on rinnat kasvanut niin hirveän suuriksi, että mulla on pakko käyttää näitä päivässä. Sitten mulla on. Hei. Sovitaanko? Nyt riittää. Sovitaanko niin, että minä kysyn teiltä viimeisen kerran. Otatteko te vaatteenne pois ja laitatte yöpuvun päälle ja tulette tähän minun viereeni nukkumaan? Siis, että pelkkä pyjama päällä vai? Niin. Siis sänkyy teidän viereeni nukkumaan? No niin just. Aha. Ai vai sillä viisi. Sitä ollaan sitä mallia, jaha. Ai, mitä mallia? Kuulkaa, minä sanon suoraan, että minä voisi sietää tuommoista pornoilua. Voi, mitä siimeen pornoilua tässä, jos minä pyydän teitä viereeni nukkumaan? Niin, sitä nyt sanotaan, mutta hetken kuluttua ollaan kiinni ties missä. Voi, kuulkaa, minä en ole ollenkaan sellainen mies, minä te näköjään minua pidätte. Hyvin hävetkä! Vai että eka iltana pyjama päälle ja viereen nukkumaan, naisen viereen nukkumaan? Se on siveetöntä! Kuulkaa, hävetkää todella. Minä en kuulkaa tämmöiseen paikkaan jää. Koittakaa etsiä jostain muualta sellainen mies, joka suostuu teidän kanssa eka yönä mihin tahansa. Hyvästi! Ja siis palttootanihan en tänne synninpesään jätä. Lutsu!
ihmisiä, kun sä oot proffa, täh. Tarvitseeks lukea paljon, et pääsee proffaksi? Kyllä. Sen näet sä yhden arska. Se on kans käynyt paljon kouluja. Oot sä lukenut tohtoris kans? Oot sä hyvä lekuri? En minä ole lääkäri, minä olen... Ai, oot sä hyvä lekuri silläkin alalla? Kun sulla on semmonen korkea hattu, niin onks se semmonen törppö hattu? Pysyykö se hyvin päässä, kun tuulee? No, kyllä se pysyy. Pitää se hattu vettä? Vettä nyt minä en pysy. Mut jos kaataan vettä siihen sisään, niin pitääkö se sitten vettä? En minä ole yrittänyt. Olit sä skolessa kova pingo? Skolessa ilmeisesti... Mikä sun mieliaineis oli skolessa? Entä mikä sun mieliaineis oli raflassa? Tykkäätkö tästä biisistä? Ämpä dämpä dumpa dumpa tsa tsa tsa. Minun täytyy tunnustaa, että minä en sillä lailla... No, sanois jotain viisasta. Ai hurja, ai hurja, ai hurja. Sanois lisää jotain viisasta. No Sini, väittämä minua... Ai hurja, ai hurja. Moni, et sä maantietoa kans? Kyllä, minä olen... No missä maassa on Jugoslavia? Ai hurja, ai hurja. Nyt yksi henkilökohtainen kysymys. Kun sä oot proffa, niin minne sä oot tällä kertaa unohtanut sateenvarjossa? Tees taas jotain hajamielistä. No koputaanko sä vaimoa saamulla lusikalla päähän ja suutelet kananmunaa, kun lähet proffa hommiin? Anteeks nyt toi vitsi, mut kun mä oon niin huumoritajunen. Paljon sä pesät liksaa kuussa? No katsa paljon. Sen sä ruottiin. Muus lilla is kuke ikke. Mitäpä sanoi? Se on sellainen lasten. Mitä muuta muistan näin yhtäkkiä? No mikä sun nimes on? Aumma. Ai hurja, ai hurja. Oot sä käynyt Köpiksessä? Sen näet sä mikä on retsurik? Retsurik? Mikä se on? No en mä tiedä, mutta mä ajattelin, kun sä oot lukenut itseasiassa profa, niin sun pitäis tietää kyllä. Joo, kiitos vaan paljon haastattelusta. Kiitos, kiitoksia. Anteeksi, koska tämä tulee ulos? 9.11. Ai hurja, ai hurja. Ei sun Veikko enää mitään mahdollisuuksia. Turha siihen enää mietit osoitsia. Sieltä hävin. Mutta rehellisellä pelillä. Minä pahoin pelkään, että sinä Jussi olet huiputtanut minua rötöksellä. Siitä se taas nähtiin, miten minunkin rehellistä puija. Kärje voittohan tee. Vanha kansanperintö vaalit. Ei sul Veikko enää mitään mahdollisuuksia. Turhaa siihen enää mietit. Osot ja sieltä hävit. Mutta rehellisellä pelillä. Minä pahoin pelkään Jussi, että sinä olet hoiputtanut minua rötöksellä. Siinä se nyt taas nähtiin, miten minunkin rehellistä puijaa. Järje voittohan tää on. Näitä se ei teki, miten se tälläsit. Nalla tuohon, niin me sai tähän 4 ristiä perätystä. Mut pelataanko me seuraavaksi varttuuna? Sisiäkin voit pärjää. Hei kuulemme. Ei sul Veikko enää ole mitään mahdollisuuksia. Turhaa siihen enää mietit, osat siihen. Te oot hävin. Mutta rehellisellä pelillä. Minä pahoin pelkää Jussi, että sinä olet puijannut minua rötöksellä. En minä sinua voi. Älä katso, mullahan on silmät kiinni koko ajan. Silmät kiinni koko ajan, ettei vahingossakaan näe, mitä sä touhuat siinä, kun pulla lentää. Ja... Minä mietit. Osot sen. Ei se ole enää mitään mahdollisuuksia. Sijoit hävit. Mutta rehellisellä pelillä minä pahoin pelkään, Jussi. Minä mietit. Ei se ole Veikko enää mitään mahdollisuuksia. Osot sen. Sijoit hävit. No, rehellisellä pelillä kuitenkin. Minä pahoin pelkään, että sinä, Jussi, olet huiputtanut minua rötöksellä. Siinä se taas nähtiin, miten vilunkin rehellistä huiputtaa. Järje, voittohan tää oli. Näitä se ei teki, mitä mie lykkäsi mollo tuohon. Ja mie sai tähän näin täyden rivi kassasi. Mut pelataanko me seuraavaksi varttuuna?
Siis julkiin voi olla enää pahollisuuksia hää, kun enää sellaista onnekauppaa. Jos pulla tarttuu kurkkuun, niin tästä kahvista älviisi. Näin ikkä, kassasi. Rusina tarttui kitalakeeni. Typi ja rusinat pois eiltä käsi näin ikkä. Kassohan se, kun mie näin. Noin ikkä ja tulkis. Serkka on kyllä kieltänyt minua nyppimästä rusinoita. No eihän siitä mie yllikkikään, mut mie kun en laita rusinat tänne tassi alle. Täl viisi. Täältä näit löytyy, niin hitok häämjul voi. Vanha piilo. Kyllä serkkaa tietää katsoa tassin alle, ettei rötöä. Olehanko mie neuvosi ylle uue piilo? Se tunge rusinat korvaa täl viisi, niin avot? Joo, ei löyvä sirkkakaan. Niin, kyllä tässä minä olen valmis kokeilemaan kaikkea uutta mielenkiintoa. Talvisi, noin sitä pitää. No pelataanko me sitä porttivunaa vai eikö me pelata? No niin. Mitä sinä sanot? Miks et sinä usko, että se olisi olla hyvä peli? Mitä? Sanoitko sinä jotain? Kylläpä sinä nyt olet hiljaiseksi tullut. Mitäs varten sinä et puhu mitään? Missä? Mikä oli? No me käytetään sit molemmat, jos ei puhuta, niin ei puhuta. Ensin pelastettiin suutari Andersson, sitten suutari Pesonen ja suutari Pettersson. Halleluja, synnistä pois, minun rumpuuni pelastusta soi. Ensin pelastettiin suutari Andersson, sitten suutari Pesonen ja suutari Pettersson. Halleluja, synnistä pois, tiedon rumpuni pelastusta soi. Eesti reklaamitelevitsiooni tiedetüdes. Tuleväsüve moodis, täsäda hiskuleeksies, on ensimmäinen prinsiipi, raivola rysäpöksüt. Kõugene üllä, vilmane olo, tagi parem kui ilmapöksüja, sanovad usijad. Jos raivola rysäpöksüt, ebäsobivased persjalgase morsiame sovitüdekses, käyb ensimmäinen avidus aiheliseksis. Ülimäärane vekki, karsidet sigavugel loiduses, kerappapöksy puntis, parsidet visane poimu. Toimepides jälge, tasane olo, kunis modellinukel kaubamaja akkunas. Äveriaas õhtus. Jos katsotaan niin sulupohjalta, että vaikka sulla olisi nahka himmeenä kumista, niin kuin tässä käänset rakkaudessa tai posan sisus sävy, niin sä voit silti olla vielä kato number one. Mä sanoin se näille, joilla on sielut lautatarhani ja kohta Ablot, Rabisa ja Mamba paukko tässä on hirveätä katto. Just nyt kun lakupäätä piestää kun flipperi kylkiä, niin kuoppa porrasi mun mutsi ja tässä on hirveätä katto. Se vanha rausku ulisi kuin rekikoida, kun mä aloitin, mutta nyt kun se on lopettanut, mä pokkaan. Mut mitä sitten? Näyttää mikä pursi seuraa. Tässä on hirveätä katto. Jengillä on urat rustilla ja kohdus, mutta ei kyllä lisää öylöttiä damista. Taas boksikuittaja Mononen voittaa, tietsä. Tässä on hirveitä kattoa. Joku 60 vuotta kuluu, niin mikä sä oot? Mikä mä oon? Tässä on muuta kuin rupinen kurppa. Se on hirveitä kattoa tässä. Yeah.
Päivä. Näin alkavan potkupallokauden alkaessa haluaa myös Blood Brothers osallistua tähän alkavan potkupallokauteen esittämällä potkuaiheisen vanhan kotimaisen iskelmän vuodelta 1939. Pabam pam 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 pat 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 sain kesken hakkailua. Eero kirje heiltäin särki sydämein. Pat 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 sain hei. Pat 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 p
Niin, jos tässä nyt vähän saa... Päivää. Päivää. Tuo haitarin vinguttamisen. Katsokaa, se juttu on sillä lailla, että johon laulussakin sanotaan, että tyttöin ei tämä poika näppäjänsä pistä, haitarissa kyllä riittää näpeläyttämistä. Mutta jos pannaan haitarin sivuun ja siirrytään tyttöin, niin kyllä se meikäläiselle sopii oikein hyvin. Mikko! No eihän ainakaan mitään kauhean musiikallistia tyyppiä ole. Hyvät katsojat, nyt esiintyy Bluff Brothersonin rytmiryhmä. Jos kesämökillä niin on paljon mäkäräisiä, tilatte paikalle Bluff Brothersin, niin samalla kun saatte nauttia rytmikkäistä musisoinneista, niin samalla Bluff Brothersin rytmiryhmä tappaa kaikki mäkäräiset tontiltanne. Y-ka, Y-ka, Y-ka-ko-ne.